ihan hyvin lähtenyt ja hauskaa ollut ja vähän opeteltu, millaista se homma on tuolla maailmalla. Niin ei täällä oikeastaan muuta kuin lähdetään täysiä mun mielestä ja katsotaan mihin se riittää. Että jos ei riitä voittoa, niin ei riitä, mutta kyllä me tossakaan yritetään sitä ja mä uskon, että Kalle varmaan muu on tyytyväinen. Että Jonne Halttusen kanssa tämän vuoden voittajina laittavat champagnea ilmaan Milta-autolle. Kalle Rovanperä, Jonne Halttunen ja vielä tuo virallinen kuva kaksikosta.